Niin se aika rientää! 7 Siilifolk on jo täyskymppi, kun mukaan lasketaan 3 sitä ennen pidettyä Ysti-festivaalia, mutta kepeästi nousee vielä 10 vuotta jalkitanssijalka ja Pelimanin sormitkin tikkavat vikkelästi niinku entinen singeri ompelukone. Soitto soi, laulu raika ja helema heilahtaa kesän 2017 Siilifolkissa iloisemmin ja keveämmin kuin koskaan. Otsa ja paita saattavat kastua tanssiessa, mutta jalat pysyvät kuivina ja siitä pitää huolen uusi uljas 1000 neliön suurteltta Siilifolkin valkoinen huvimaja. Vuosi sitten Siilifolk vaihtoi paikkaa Siilijärven torilta torin kupeeseen. No nyt on sitten lykätty juhlia alkua 2 viikolla niin, että alkutahdit kajahtavat maanantaina heinäkuun 17. päivänä ja loppusoinut lyödään lauantaina heinäkuun 22. päivä. Silloin eletään parasta sydänkesää ja parastaan tarjoavat myös Siilifolkin 100 esiintyjät Savosta, muualta maasta ja maailmasta. Agentsista Pirpaukkeeseen, Jarkko Martikaisesta T43hin. Jokainen löytää mielestään viikon aikana ja yhtä varmasti pääsee myös jokainen itse antamaan oman panoksensa yhteiseen ilon päivittäisissä yhteislaulajaisissa, kaikille avoimilla Pelimanin penkillä tai katutansseissa. Ja parasta panevat tietysti myös Siilifolkin emänät. Suloinen on Suomen suvi, mutta vasta vuoripohjalettujen tuoksu tekee sitä täydellisen. Sitä tuoksua Siilifolkissa piisaa aamusta ilta ja kahvia piisaa myös niin, että naatitaan joka solulla, kun siihen on taas mahdollisuus. Tähän Siilifolkissa otetaan ilo irti elämästä joka ainoalla aistilla, silmällä, korvalla, nenällä ja suulla. Jos tämä video meni liian nopeasti, voit tutustua Siilifolkkiin myös netissä osoitteessa www.siilifolk.com. Ihan rauhassa ja ajan kanssa. Tervetuloa!